Sitten aamukahvin aika. Mä kävin kaupassa ja mä esittelen nyt ostokset vähän eri järjestyksessä. Eli mä ostin Novelea lisää, koska se oli loppu. Sitten mä ostin vaaleita leipää, ihan tämmöistä perus. Mä olen huomenna Sysmään ja mulla on 3 tunnin bussimatkaa. Tämä on vähän snäkkäiltävää. Ja siis nää Fixin vadelmat on muuten ihan superhyviä, suosittelen. Sitten mä näin tämmösen smoothien, niin mä ostin tällaisen matkalle. Sitten mango ostin kanssa, tää on kuivattua. Ja sitten vikana mä ostin Smatsia näitä suklaa. Nää on kyllä oikeesti superhyviä. Eiköhän noilla selviä sit ton matkaa. Esim. Mä otan itselle yhden Novellen siihen matkalle, koska se oikeesti kestää sen 3 tuntia, niin se on aika pitkä se matka. Niin joo. Mutta nyt on ainakin noin snäkkäytöt ostettu siihen matkalle. Ja sit mun täytyy alkaa pakkaa, koska mun pitää pakkaa valmiiksi, koska mun bussi lähtee joskus 4 aikaa, niin täytyy olla ajoissa siellä, että mä en myöhästy, koska mä oon ostanut se lipun jo. Mä en yleensä osta mitään lippua tälleen PTV etukäteen, mä yleensä ostan sen paikan päällä. Mut nyt mä otin varman päälle, koska se on pidemmän matkaa kuitenkin. Niin mä en tiedä, että meneekö ne nopeammin tai jotain, niin mä ostan nyt valmiiksi sen jo. Niin sit ainakin on se matka, mä joskus niinku alkuillasta siellä päin. Ja joo, eikä tässä muuta kuin kohta mä rupean pakkaa ja joo. Mä jäin tänään bussin oven väliin takaovesta, kun mä hyppäsin pois siitä pajan kohdalta aamulla. Ja se oli oikeasti silleen aika hurja tilanne ja plus sen mä säikärin tilannetta, koska se kesti jonkun aikaa. Tuntui, että mä en melkein päässyt siitä tilanteesta pois. Mä en tajuisi, miten niinku toi on mahdollista, mutta siis se kuskihan sitten lähti siitä tilanteesta niinku pois. Et mä en edes ehtinyt mennä sanoa sille mitään, että hei, et huomannut, että mä olin siinä välissä. Niin sit mä laitoin heti siitä tilanteesta pajalla viestiin sinne HSL:ään ja ei ole tullut vielä mitään. Mutta joo, onneksi siis ei tullut mitään muuta kuin tää käteen tuli semmonen punainen jälki. Mä voin laittaa kuvan siitä. Ja kaikki on hyvin ja säikähdin vaan tilannetta. Ja sen takia mä sitten vähän itkin siinä pajalla sitä tilannetta, koska oli sille aika hurja, koska mä olin kirjaimellisesti siinä bussin takaoven välissä. Ja tuntui, että ei oikein päässyt siitä tilanteesta pois mitenkään. Ja se, että oli yksin siinä tilanteessa, niin sekin vielä silleen hurjemman jotenkin, ainakin itsellä. Niin tällainen aamu oli tällä kertaa, mutta onneksi näistä nyt kuitenkin selvä. Mä oon saanut pakattua nyt tämän matkalaukun aika lailla valmiiksi tuohon viikonloppureissulle. Ja sit mä pakkaan huomenna aamulla loput, eli meikit ja tommoset, niin joo. Hyvää huomenta. Tänään mulla on vähän myöhäisempi aamu, koska mennään tutustua yhteen kouluun ton pajan kanssa. Ja siis en ole menossa mihinkään opiskelemaan, vaan toi kuuluu tohon päivään. Niin pitää osallistua. Niin ja siis se on mun mielestä kiva sillä, että on paljon myöhäisempi aamu tänään, koska sitten ehtii rauhassa laittautua. Mä oon kuitenkin lähes sinne Sysmään, niin sit se on kiva silleen vähän meikata siihen matkalle. Se koulu on siis kai joku semmonen taidekoulu, mitä mä luin sieltä netistä, mihin liittyy kaikkea niin kuin maalaukseen liittyviä vastaavia, niin toisaalta se on kyllä kiva silleen käydä katsoa, vaikka mä en ole edes opiskelemaan mitään näin, niin näkee kuitenkin silleen erilaisia kouluja. Niin
Tässä on mun päivä asu. Mä ajattelen, että mä laitan mustan mekon, minkä mä ostin silloin Espanjasta. Ja sitten hiukset mä laitan tälleen taukke kiinni. Niin tällä nyt mennään tää päivä. Ja silleen kiva, kun tää on tämmönen rento. Niin täällä pystyy hyvin sit matkustaa se 3 tuntia. Okei, tässä eestä näyttää aika hienolta. Mutta ei se haittaa. Niin tällä asulla nyt mennään tää päivä. Meidän toi päivä on nyt ohi, kello on jotain 1 jo, ja siis meillähän oli vaan niinku se esittely, ei ollut mitään muuta. Ja se oli maalarikoulu, ammattikoulu nimeltään, niin se oli siis silleen ihan mielenkiintoinen, mutta sitten mä huomasin, että mulla kyllä kävi siellä henkeä, ja sitten mä alkoi kutittaa kaulaan. Joten se ei ole ainakaan semmoinen paikka, missä itse pystyisi olla, mutta oli ihan kiva käydä silleen katsoa, että minkälainen koulu on kyseessä, ja näki vähän enemmän sitä paikkaa ja näin, niin joo.